Hei, come on, Leksa. Ryhtiä nyt vähän. Hei, mikä nyt on? Voisinks mä kokeilla olla maalissa? Mun puolesta. Ei nyt hei. Tärkeä matsi tulossa. Sitä paitsi sulla alkaa ne omat treenit just nyt. Ootpas sä hyvä. Mä vihaan säbää ja joudun aina silti pelaamaan. Nonni, sit lähdetään kotiin. Hyvä pojat. Omaa peliä sitten ja hyvällä asenteella. Leksa, pitäis mennä jo. Joo, mä sanon nauha, että mä tuun ihan just. No reippaasti sitten. Hyvä Leksa, hieno torjunta. Kaikki kiipaa. Yritystä vaan, yritystä vaan. Hienosti menee, hienosti menee. Hieno Leksa. Kaikki kii, kaikki kii. Ja ottelu etenee rangaistustarkkauskilpailuun. No niin Leksa. Rankkarit vielä. Sitten on tässä. Hyvä, hyvä. Tsemppiä. Hei, mitä toi äskeinen oli? Ei tää on meidän syy. Mä en halua pelata ja sä et kuunnellut. Totta kai sä haluat pelata. Mä en halua. Mä kyllä haluan pelata. Sinne menee!